Asumisterveysliitto ASTRY on perustettu 1993 asukkaiden toimesta auttamaan ihmisiä asumisterveyteen liittyvissä ongelmissa. Neuvonta- ja opastustyön lisäksi tehtäviimme kuuluu asukkaiden oikeusturvan edistäminen. Toiminnan tärkein painopiste on kaikkein heikoimmassa asemassa olevien ihmisten auttaminen, joille on kasaantunut merkittäviä sosiaalisia ja taloudellisia ongelmia. Ihmisten opastus tapahtuu puhelimitse sekä sähköisten viestimien kautta että kasvokkain asumisterveysteltatoreilla ja sisäilmainfopisteillä.